tuli tämmönen tolppa tehtyä tähän näin, että tommonen palkki tosta noin, tonne noin. Ja sit sais seuraat periaatteessa, kun on yläkerta maalattu, niin tosta noin leikataan vittuun tää paskaläjä katto tästä näin ja sit sais alkaa työstää sitä alakertaa ihan kunnolla. Et sit ois ja parvea sit samalla, et se ois aika näde. Tuli samalla tää ovi eristettyä, niin nyt täällä on mukava lämmin jopa, et ei oikeastaan kun ennen oli tossa pelkkää lautaa tossa noin, niin tuli aika mukavasti kaikki kylmä ilma tänne sisälle, niin nyt on kaikki hyvin taas. Basically, I came to bring the pain hardcore from the brain. Let's go inside my astral plane, find out my mental based on instrumental records. Hey, so I can write monumental methods. I'm not the king, but niggas is decaf. I stick 'em for the cream. Check it, just how deep can shit get? Deep as the abyss, and brothers is mad fish. Accept it in your cross color, clothes you crossed over. Nyt olisi nämä kaikki seinät maalattu ja aloitetaan tämän purkaminen tästä näin. Laitetaan timelapse käyntiin ja nopeasti saadaan poistettua nää lautat. Think I totally crossed out and crisscrossed. Who the boss? Niggas get tossed to the side, and I'm the dark side of the force. Of course it's the method. Man from the Wu-Tang Clan, I be hectic and coming for the headpiece. Protect it, fuck it, 2 tears in a bucket. Niggas want the ruckus, bustin' at me, bro. Now bust it. Styles like it's buck wow. Method man on some shit, pulling niggas fouls. I'm sick, insane, crazy, driving Miss Daisy out of fucking mind. Now I got mine, I'm swayed. Is it real, son? Is it really real, son? Let me know it's real, son. If it's really real, something I can feel, son. Load it up and kill one and your deal, son. If it's really real. When I was a little stereo, I listened to some champion. I always wonder when I will be the number one. Yeah. Now you listen to the doggone, and the doggone son of rain. And in the gun come test me. Me, I gonna lick out them brains. But it's down by. Brothers wanna hang with the map, bring the rope. The only way you hang is by the neck, nigga. Vote off the set. Come into your projects, take it as a threat. Better yet, it's a promise coming from a vet on some old Vietnam shit. Nigga, you can bet your bottom dollar, hey, I bomb shit. And it's gonna get even worse for the God. It's the woo coming through, thinking niggas for they garment. Moving on your last out for Mr. Meth. Came to represent and call my name in your chest. You can come test, realize you're no contest. Son, I'm the gun that won that old Wild West. Quick on the draw with my hands on the floor. 9-3-11 with the bucket rhymes galore. Check it cause I think not when this hip hop's like proper. Rhymes be the proof while I'm drinking 90 proof, vodka, no OJ, no straw. When you give it to me, yeah, give it to me raw. I've learned that when you drink absolute straight, it burn. Enough to get my chest hair as a perm. I don't need a chemical blow to pull a hoe. All I need is chemical bank to pay them up. Nyt tuli kaikki saattua pois. Noi levyt tosta noin. Oli ihan ärsyttää kyllä, kun ei ne lähtenyt niissä oli naulat ja ne ei lähtenyt mitenkään, kun ne on tällaista levyä, niin ne hajoaa jos vetää sorkkaraudalla. Niinku tuolla tavalla, niin ei niitä saa pois. Niin kaikki pitää sahata, niin on vähän ärsyttävää, mutta on nyt kaikki saatu pois. Mennyt kuin 5 tuntia. Ja sit joo, vähän tällaista sekasotkuu tällä hetkellä. Ihan vähäkään. Seuraavaksi jos sit varmaan seuraavan päivään purkattaa tästä nää rappuset tästä näin, koska nää vie ihan liikaa tilaa, plus että nää paskat, jos katsoo tätä näin, kävelee tästä näin, niin tähän lyö päähän sitten näin. Täytyy muutenkin köyrystellä, niin tää on muuten helvetin epäkätevää. Ei vaan toimi, niin tää on vähän pienemmät. Tyyli lähes pysty tommoista portaat tai sellaiset. Tai tikkaat siis. Mut joo. Kyllä tää ihan kivalta alkaa jo näyttää, että noin nää palkit tosta pois ja sitten olisi vähän niinku siinä ja siinä. Mut joo. Mut täältä näyttää ihan kivalta kun kattelee, niin
alkaa tuntua paljon tilavammalta kuin mitä äsken vielä tuntui. Et kyllä alkaa tuntumaan jo ihan hyvältä idealta. Et on tässä jo kivasti tälleen mitä 4,5 metriä korkeutta. Näistä kahdesta rappusen osasta pitäisi tehdä yhdet rappuset tohon noin. Menevän tolle vähän 15, mutta suht jyrkät kuitenkin. Ja silleen käy helporasti, mutta kyllä tästä onnistuu. Is it real, son? Is it really real, son? Let me know it's real, son, if it's really real. Something I can feel, son. Load it up and kill one. Want it raw deal, son, if it's really real. I'll fuck it. Cut your kneecaps off and make you kneel in some staircase pits. I'll fucking cut your eyelids off. Rappuset on saatu nyt valmiiksi, tai no suurin piirtein valmiiksi. Tonne päätä tonne ylös nyt ja joku tommonen pieni tuki tonne ja sitten tietty jonkinlainen kaide voisi olla hyvä tonne ylös. Nyt aloitetaan kaiteen teko. Tässä on yksi palkki tässä näin. Jo, ja tuo toinen. Tuohon 2 väliin. Vähän pienempää palkkia ja sit siihen jonkinlainen kaide päälle ja siinä. All day, every day with this rap shit you play, say situation be like this. Traces of lipstick on my collar. Maybe you gotta do some more to get this last dollar. Hotter than lava when you come, believe that I'm a follower. Lady Madonna like to drink, but she don't like to swallow. Rockin' that Prada, honey, stay up in the beauty parlor. Girl, it would be my honor, make you my baby mama. Holla, she hella proper. Fuck with it, dumb and cousin. Sucker for loving, bugging, shucking and ducking, bucking, sucking and finger fucking. Here, let me show you something. I knock the stuffing off that English muffin. Can't tell me nothing. Pushing your panic button when I'm stuck in. All of a sudden, BB conducting. Ooh, girl, you nasty. Yo, I get it on poppin', doc. Unlocking your doors, glocking my drawer, socking your mouth with a torn stocking. Wrapped around and knocking. I creepin' while you Parrut lähti sitten irti. Ja tässä on vähän sekasta. Kyllä ihan vähän vaan. Et kai sitä pitäisi vähän siivotakin. around and knocking. I creepin' while you parkin'. Shoot out the lights, darken the area, then hoppin'. Got my bigger nigga who helped me figure the plotting. Dropping the top, splitting the dough, shopping and rotting. New York, birds flocking because I'm heavy like boat stocking. Coat, wet your coat from foes sparking. Dilly departing, niggas, unforgettable. Tämmönen taso tuli tähän tehty tähän pöydän runkoon ja nyt tätä vähän tästä kiiltoillaan putsataan, niin saadaan tämäkin tähän kiinni, niin sitten tulee hyvä kestävä pinta tähän pöydälle ja silleen. Forgotten, meth album entering the top 10. Chopping the raw, locking the blocking. Only raw chopping is metaphor so cops can stop them. Ready to rock 'em, sock 'em. Renovate your apartment when these two things barking. My Nakamichi knocking. Sitten tuli ihan ok nyt, että nyt enempää sitä jaksa hinkata. Mitä järkeä muutenkin menee paskaseksi. Kun se on tässä työalustana, niin ei kai siinä, laitetaan kiinni. Ja tosiaan nyt pitäisi maalata toi seinä tosta noin ja toikin, tai vanerit tosta molemmat maalata ja sitten vielä tuo vaneri tosta noin. No niin, nyt tuli tosiaan maalattu eka kerros maalia tähän ja alkaa näyttää vähän freshimältä kuin esimerkiksi tää seinä. Et toi seinä tulee tuolla valkoisella ja tossa jotain muutakin vielä tulee. No niin nyt on maalattu tää 2 kertaa ja sit tosta maalattu noin lankut ruskeiksi. On ihan sama värinen kuin tää. Ja varmasti ja sit tuohon on tommonen kaappi. Ja toikin on maalattu tuo 2 kertaa, mut alaosa pitäis vielä maalata vielä kerran. Ei kai siinä.
Niggas ain't as big as your mouth. My street value, well, it won't even fit in your couch. When I bust titties come out, no matter what city hardcore committees, dumb the fuck out. Son shit duck out, nothing to lose. Pumping in two, up in your goose. Buckle your shoes, scuffle my boots, fucking with you. Blow my anaconda like Nirvana. Marijuana got bitches on their knees and they gabanas. Getting them dirty with the Hershey and them bombing. Holla the drama, fire two in your armor. Your pigeon better calmer. The ice is an honor. Twin help me lift her arm up. La Baba with your mama, even dirty Hardana. My dick is aerodynamic. Pull out in your Jarana. Mo, BBC, ooh girl, you nasty. Itching to start the mission. Flipping, so keep your distance. Ain't got no pot to piss in, ain't got no competition. Listen, I slip the clipping. Tripping, you get me lipping. Come Mr. Catch a whipping. Now kids is acting different. Ditching them double dipping. Chickens they keep forgetting. I ain't the one for tricking on anybody kidding. Ripping these compositions. Scripting the paper written. Holding and hitting, sticking. Balling like Scottie Pippen. It's hot in Hell's Kitchen. But still I'm frostbitten. Shitting like no we didn't. Wiping my ass and splitting. Jetting like Joan getting. All in the zone. Setting it off like Big Daddy, and ain't no half stepping. I keep repping, statting, you keep sweating, threatening, ass betting, ducking my Smith and Wesson, stressing the meth and catching. Hell, we'll leave you resting in peace. BBC, ooh girl, you nasty. Yo, now who the bitch, nigga? Now who the snitch, Yo, nigga? now who the shit, nigga? Now who the sick, Yo, nigga? now who you with, nigga? With who you with, nigga? Who rock shit, nigga? Who pop shit, nigga? Come on, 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 come on. Bouncing. Bouncing. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. It's the 10 crack commandments. Wow. Man can't tell me nothing about this coke. Can't tell me nothing about this crack, this weed, and my hustling niggas. Niggas on the corner, I ain't forget you niggas. My triple B niggas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I've been in this game for years. It made me an animal. There's rules to this shit. I wrote me a manual, a step-by-step booklet for you to get your game on track, not your wig pushed back. Rule number uno: never let no one know how much dough you hold, cause you know that try to breed jealousy, especially if that man fucked up. Get your ass stuck up. Number 2, never let them know your next move. Don't you know bad? Tosiaan tommonen pöytätaso tuli tähän tehtyä ja mun mielestä baarikaapit kelpaa sitten vähän asennusjuotavaa ja täällä sohvalla sitten istua ja katsella jotain vittu raippia mopotuolla. Jees. Tämmönen hylly tuli tehtyä. Tulee tohon noin tommonen irtohylly, että saa sit pois jos tarttee. Never let them know your next move. Don't you know bad boys move in silence and violence? Take it from your highness. I done squeeze mad clips at these cats for they bricks and chips. Number 3, never trust nobody. Your mom's set that ass up, properly gassed up. Hoodie the masked up. For that fast buck, she be laying in the bushes to light that ass up. Number 4, know you heard this. Myös tommonen hylly ja ruuvipenkki tuli otettu kiinni. Tää karaoke on nyt käyttökunnossa, tää on näin pehkeitä remppaa ja tällaista, niin tää nyt tietenkään vielä valmis niinku ihan lopullisessa formissaan. Mut siihen menee vielä pari vuotta ainakin, se montakin vuotta, niin kauan tää video piti tehdä. Joten tässä on vähän niinku väliesittely. Voidaan ottaa tuolta yläkerrosta. Täällä on tällainen tämmönen pöytä. Tuossa on tommonen hieno AM6-sylinteri ja kaavit tuossa noin ja tää tosi pehmeä sohva. Tähän tulee jotain pehmustat vielä. Ja sit tässä on tää käytävä. Tää mennään alas. Ja tässä on laatikostot. Ja löytyy hylsyä, häikkää ja kaikenlaista momenttia vain. Täällä on tyhjät juomapullat ja no siellä on kaikkea sekalla. Täällä löytyy sähkötarvikkeita, kaikenlaisia. Täällä löytyy Temmiosia. Lisää Temmiosia.
Joo. Täältä oli tämmösiä yleisosia. Kaikenlaista legendaarinen Gianelli, Hänkkä ja sellaista. Ja täällä on, täällä on ruuvei. Ja tuollakaan ei ole mitään, mutta juu. Tästä löytyy tämmösiä tohon temmiin, niin se merkiksi kaikki momentteja ja muita öljymääriä tämmösiä. Vähän läpilehkauskuvaa. Ja muuta vaan tulostelee, että näyttäis vähän hauskammalta. Tästä tänään tein tämmösen rullatelinen tästä. Saa tälleen kätevästi paperia. Jees. Ja täältä löytyy tää kaappi. Teillä on kaikki öljyt ja muut puhdisaineen. Tässä on näitä työkaluja. Siellä on nyt kaikki mitä on tullut mieleen laittaa tuohon seinälle. Noita käyttää suht usein noita työkaluja. Täällä on tosiaan nää hyllyt. Minä mitään. Ja tämmönen hieno tuolikin tähän löytyy. Paarijakkara ja tollasen seinämän mä myöskin tein tuohon. Näyttää ihan nedältä. Ja sit täältä löytyy ruuvipenkki, tämmönen metallin alusta ja tässä joku vitu tässä on joku Aprilia kate. Tuolla on jotain rälläkkää tällaista väliaikaisesti. Tässä on huuta. Juu, tähän vois tehdä semmosen peilillä taakse ja yrittää ehkä tehdä semmosen mikä se on, Infinite Mirrori. Tää puoli tässä on aika paljon kaikkea rompet ja millä ei oikein vielä paikkaa niin muualla, niin sit on siellä toi kulma tuolla, niin se on aika kesken. Mä en oikein tiedä mitä mä sieltä teen, mutta jotain hyllyä tyyliä sinne. Juu, ja tietenkin jotain hienoja mä julistan, että voisiko laittaa tänne jonnekin. Tosiaan, että kun kunnon valotkin vois hommata, eikä tällaista työvaloa mikä on ruuveja kiinni tuolla. Varmaan tommoista noitten palkkien taakse semmoista ledinauhat, niin näkee ainakin hyvin. Tästä tulee kyllä toinenkin esittely jossain kohtaa vielä, kun täällä on tavarat hakee vielä paikkaansa, eikä täällä oikeastaan ole vielä ihan kaikki työkaluikaan, niin niillekin pitää keksiä paikat ja kaikille muillekin tavaroille ja silleen.